Tupeke tässä terve. Mennään kattoo tonne selän taakse Tavastruk Weekendi. Mennään sinne kattoo ja kuvaillaan siellä. Jeps, pysykää mukana. Päästiin sisään ja ranneke tuli ja nyt meillä on molemmilla. Ja täällähän on heti tätä ja vaikka mitä. Mistäs me lähetään? Mulla ei ole väliä missä mistä. Lähetään täältä. Ajetaan täältä nyt eka, niin päästään kattoo mitä täällä on. Tästä saattaa tulla vähän pitempi video. On kyllä hienoja auto. Kyllä niinku, jos jossain nyt kutiaa kun kattelee näitä autoja, että kuinka haluttais päästä ajaa vielä ammatikseen. Kyllä. Hienolta näyttää. Ja tossa saa kaikennäköistä hienoa valoa ostaa sun muuta. Löytyy Raskassarjalta ja Teng Toolsia. On tuttuja hommia. Työkalu. Ja Heikkilän autoakin on siinä. Siinä on tehty hieno. Onpa komea toi uusi Ivecokin kun kattoo. Se on kyllä hieno. Näitähän on täällä. On vaikka mitä ja ihmetellään täällä ja sitten on näitä Scanioitakin täällä paljon, on Scanian osastoa ja muuta. Ja siinä on hieno Iveco toi kyllä. Ammattilehden toi. Oon kattonut heidän videota YouTubesta paljon. Oisit sä halunnut lehden? Joo, vois ottaa. Niin. Tässä menee kun hevonen millä on silmälaput ettei näe sivuille. Niin. Joo. Katsotaan vielä. Tuttu Iveco sillain niin kun on nähnyt, niin tää on kyllä hienon näköinen sisältäkin kun katsoo. Niin kyllä sillä kelepaa töitä tehdä. Jos olisi itellä rahaa, niin yksi vaihtoehto voisi olla uusi Iveco, jos olisi sitä painetta tilillä sillä. Ehkä joskus on. Ja Scania fanina, niin täällä on kyllä hyvä. Kyllä täällä kaiken näköistä on. Vois mennä näitä Scanioita vähän katselemaan. On kyllä komeita pelejä ja sähköskaaniaakin. On päheitä. Katsotaan mitä täällä on. Saako täältä jotain kivaa mieleistä mukaan. Niitä on kyllä täytyy sanoa, että hyvän näköinen puolikas. Ja mitä tää on? Aiko hienoa pianosmalleja tuo myynnissä. Kaikkea löytyy. Joo. Ja siinä on lasten joku värityskilpailu ja muuta ja on täällä kyllä hieno. Kyllähän näillä kelpaisi töitä tehdä. P8 Supermax. Ai. On kyllä hienon näköisiä. Ja Levatrans renkoja. Käydään toi Volvot kattoo vielä, niin siellä on vanhempaakin Volvoa ja on kyllä komia. HF Autohuolto Riihimäki.
Ja itsekin aikoina tuli Volvoa käytettyä. Hyvä paikka ja hyvä palvelu, itse tykkäsin. Olisi Volvo-vaneille tavaraa myynnissä. Itse on enempi Scania miehiä. Kyllä on komeen näköistä 88. Kyllä tuommoisellakin töitä tekis. Millä mä viimeksi ajoin, niin ei se kovinkaan vanha ollut ja se oli kyllä hieno. Hieno, joo. Ja tossa on kunnon rahtari. Siinä, toi on hieno peli. Sitten on Actrossia siinä. Ja täällä taas sitten Rinteriä, mistä meikäläinen dikkaa kovasti. On kaiken näköistä. Täällä on kyllä. Ai että, toi on pakko käydä kattoo, toi nelivetonen. Nyt on kova peli, mutta ainut vaan, että tarvitsisi olla perälautanosturi tossa sivussa, että meikäläinen tää olisi meikäläinen mieleen, kun vaan pääsis kyytiin. Mutta tässä oli mun mielestä se tosi vähän tavaratilaa. Joo. Niin joo. Joo, täällä onkin isot tilat vielä. Tässä on paremmat, kun se oli vähän erilainen mitä. Joo. On se kyllä matkailuauto Sprinteri. Tällä pääsis vähän häijympää paikkaa, nuo vanteet on kyllä aika kovat. Mut katsotaan kohta tuolempaa kun päästään, niin mitä jatodii. Päästiin taas tänne vähän. Katsotaan. No mennään kiertään, katsotaan tässä vähän takakautta, mitä täältä löytyy. Löytyy näitä. Ja Kontio Motorsin tommonen sähköhärpäti. On kyllä hienon näköistä. Pääsee täältä kiertää. En tiedä onko sitten lauantaina enempi, kun nyt on perjantakin. Ja paljon rakas kello? Se on 20 yli 1. 20 yli 1. Perjantakina, niin täällä on kyllä näitä hienoja hinausautoja sun muuta tahavia. On kyllä komeita. Toi on vekkuli toi hinausauto, kun se menee tollain. Taittuu, niin. Se ei ole liukulava ollenkaan, vaan tommonen. Hauska. Se on näitä etuvetosen juttuja, mitä on mahdollista. Siinä on Riikonen ja kaikkea näitä. Tässä on kyllä hieno kans tää Hinausautakeskuksen. Ne oli jo vähän järeempiä nosteja. Juu. Täällä on kyllä näitä kaikkea. Siinä on penaltipurkeri. Taitaa olla vanha sotilaskorin auto. Täällä on kyllä kaikkea komiaa. Mennään kattoo täällä
Näkyy näitä vanhempiakin. Scania Vaappis L75 ja 142 ja vaikka mitä. Sillankorva vanha on kyllä tyylikkäästi entisöity. Tässä on kyllä komeeta, ei voi muuta sanoa. Ja sitten uudempaa. Maatie kiitää. Ja Vuorenpään Scania on kyllä hieno. Niillähän on Vuorenpäällä paljonkin autoja, niin on kyllä hieno. Hieno siinä. Täällä on kyllä näitä silmänruokaa paljon, että katsotaan, että toivon mukaan tää ei niin hypi, kun mä yritän kuvata, kun mä ajelen täällä kuitenkin vähän maastoon mitä on. Sulla on rakas kengännaha auki. Joo. Mä laitan hetkeksi täältä pausiin. Siinä on Sianoa Hiace ja sitten Opeli. On kyllä komio. Meidän varmaan pitää mennä täältä kattelee että päästään tonne. Vähän on elänyt nurmikko, kun katsoo täällä, että on vähän monttua. Kyllä se kun pääsee tänne. Tätä nosturi hommia, niin tossa, että pitää mennä kattoo että mitä siinä tapahtuu. Uteliaana, niin täällä on kyllä näitä. Ja varmaan huomenna on enempi lauantaina, kun tulee osan töissä. Niin kujuttele. Pitääpä tutkia tätä hommaa. Joo, rouva vetää sadetakkia päälle, kun meinaa alkaa piskottaa, niin pitää täältä nyt katsoa. Tuli katsottua tuo hieppi juttua siinä jo. Ja täällä on hiedon auto Hauholta. Ja kyllä komeita pelejä. Ja sitten siitä meidän liikeltä MJ Koskinen on siinä, että hienoa daffia ja täällä on kyllä komeita. Tää on hieno peli, meikäläinen tykkää. Peter Piltti. Ja sitten siinä on semmonen Volvo, mikä kiinnostaa meikäläistäkin, Amerikan Volvo. Ja sitten mennään tonne päin tästä. Kattelee mitä täällä löytyy. Hetki, mä lyön sen pausiin. Nyt päästiin vähän lähemmäksi tähän. On kyllä hienoja. Harmi, kun ne vähän keli ei ole. Keli on vähän nyt perjantaina tällä, mutta komeita koukkuautoja kyllä. Nyt meinaa tulla ihan alas asti toi vesi.
Sitten jos tuolempana, niin siinä on aika iso pilkkiä, niin mennään reunaa kattoo eka. Niin. Kyllähän tuommoisella nosturilla tekis itsekin keksis vaikka mitä, niin sillä renkaan vaiheessa on hyvä nostaa auto ylös. Vitsi. Mutta täällä on tilaa vielä, että varmaan tulee huomiseksi väkeä paljon, mutta nyt meinaa tulla ihan alas asti toi vesi. Vähän hupparia kiinni päin. Niin, näkee, täällähän on se Laten tekemä se raansiitti, skuutteriraanssiitti täällä myös. No, on kyllä hienon näköistä, ei voi muuta sanoa. Ahnat ranssia siinä. Vanhaa kunnon autoa. Ai että, kun on hyvän näköistä. Tämmönen nokkamalli, jos mistä mä tykkäisin. Ai että, on kyllä komioita laitteita. Kyllä näillä kelpaisi ajella. Tää on kivan matala tommonen. Joo, me mennään tuohon vähäksi aikaa sääsuojaan, niin katsotaanko. Vettä tulee, kameran linssi vähän märkä. Koittakaa saada selvää. Niin siinä on kyllä näitä hienoja pelejä. Vaikka mitä. Ajattelin, että vettä tulee, mutta tulkoot, niin katsellaan tästä näitä vielä, että mitä täällä on. Siinä on kyllä hienosti toi tehty ja sitten täällä on vähän kilpuriakin ja rengaspekkaa. Mä pyyhin linssin, niin katsotaan. Noin niin. Vähän linssiä pyyhki, meinaa vettä olla. Hyökitään tonne kattoo. Nää täältä. Katso. Seuraavana päivänä Espooseen, niin tästä koulusta ollaan varmaan ne toista, jos jää tappelemaan. Joo, täällähän on tuttuja autoja. No. Tää on kyllä hieno. Sprinteri on kyllä. Ja tässä on tää scooter. Terve! Kuvaatko video? Joo, YouTubeen? joo, moro. Pääsette tekin ja Tupekeijon kanava. No. Äijä. No ihan hyvä. Ja Tupekeijo löytyy Mä YouTubesta. tiedän sun kanavan. Joo, kiitos. Tää on hieno kun nuoret tulee juttele. Teille kyllä. Joo, Kiitos. Kiitos. kynät vie mukaan. Eikö se ole hieno toi skuutteri auto? Oo. Täällä on vaikka mitä kaikkea kivaa. Niin on. Kyllä. Mut mä jatkan, niin ottakaa te hetkisi. Nuorten kanssa tuli juteltua ja se on hieno homma. Ja tässä on kyllä tää hieno tää Peterpiltti. Niin. Eihän tää ollut Peterpiltti, tää on eri. Meni jo sekasi. Tää on. En viittee sano mitä se sanotaan Freightlinerin. En mä osaa lausua sitä kuitenkaan. Volvo Freightlineri. Joo, kaikkea no. Häijyjä pelejä kun aattelee, että tää on täällä. Että täällä menee, kun Liisa ihmemaassa tuntuu, että autoa tulee lisää. Kyllä nuo rintterit on hienoa kun niistä laittaa. Ja siinä. Aika paljon. Niin On, täällä. justiin rinttereitä on. No, rintteri on hyvä auto.
Paitsi meidän, kun siinä laatikko söhölää. Niin. Ei se mitään mitään. No ei se söhölää, se vaan jumii välillä. Mutta se on se. Nyt vesisadekin lakkas. Niin kyllähän täällä on hienoja pelejä paljon. Toi Mennä. on kyllä hieno toi. Niin Peter Piltti vaan. Kyllä. Niin tää Peter Piltti. Joo. Siinä on Volvo. Tää on kyllä. On hieno. Detroit Diesel. 92 ja 475 seppaa. Ja tää ääni on kyllä mahtava. Joo, me ollaan koko lailla kierretty tää läpitte nytte, niin katsotaan jos me vielä keksitään jotain, jos ei keksitä niin sitten lopetellaan tuossa portilla video, niin pysykää vielä hetki kuulla. No niin, täällä on hyviä uutisia, ammattilehti.fi kannattaa katsoa tuttuja toimittajia, niin on kiva tulla moikkaamaan, niin muistakaa se katsoa myös YouTubesta. Kiitoksia sulle paljon näin. Kiitos. Keijo, kun katsoo hyviä uutisia. Joo, aina pitää katsoa ja se on parasta justiin. Se on mahtava kuulla. Joo, ja sitten Helena kovasti ajelee vaikka mitä värkkiä, niin itselläkin sormet syyhet. On se ajanut kato varmaan kohta 100 eri laitteilla. Joo. Mettäkoneilla, kaivoskoneilla, kuorma-autoilla, Joo, ihan millä vaan. se on aika kova saavutus. Aika harvalla muuten ammatti-ihmisellä on niin moni eri koneella tai autolla ajettu, kun Niin. se on ajanut. Se on totta. Onko sä ajanut niin monella? En ole Oot. niin monen. Maanrakennuskoneella on ajanut kaikilla ja sitten raskalla kalustolla jos jonkinnäköisellä härvelillä. Mutta hei, hyvä on sunkin tuo kanava. Joo. Mä oon niitä katsellut, se on lepposaa, Joo, mukavaa jutustella ja kiitoksia. hyvällä, hei, aina positiivista. Joo, niin sen pitää Ei yrittää, se vaikka ole välillä vähän elämä potkii turvakengät jalassa mutta ei tää päähän. niin vakavaa saa olla. Ei, pitää kuitenkin ajatella, että hyväksytään kaikki muut. Onks tänään ollut kiva? On täällä ollut ja huomenna tulla uudestaan sitten, jos on enempi väkeä. Ja huomenna paistaa aurinko. Se on sovittu Joo, näin. No, sovittu näin. Mut kiitoksia Kiitos, sulle. Keijo. Joo, ei mitään, jatketaan. Se oli siinä tää perjantai täältä. Kiitoksia, että katot ja kannattaa, niin kuin äsken suosittelin, niin katsoa heidän videota myös. Siinä Helena Riihitupa tekee vaikka mitä. Niin ei mitään, me lopetetaan tähän. Kiitoksia, että katsoit tämän videon. Ja tärkein juttu, muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!